Tässä Yle Uutiset kello 16. Suomalaisten pankkitileille on kertynyt korona-aikana miljardien eurojen säästöt. Monet vanhemmat kokevat yhteiskunnan odotusten olevan ristiriidassa omien vanhemmuusihanteiden kanssa. Kuubassa on nähty suurimmat kommunistihallinnon vastaiset protestit vuosikymmeniin. Lapissa saadaan sade- ja ukkoskuuroja, muualla sää on aurinkoista ja helteistä. Lähetyksen toimittaa Merja Windia. Hyvää maanantai-iltapäivää. Suomalaisille on kertynyt korona-aikana 9 miljardin euron säästöt. Ylen kyselyn mukaan moni ei aio koskea säästöihin loppuvuonnakaan, vaikka talous vähitellen avautuu. Ne, jotka aikovat käyttää niitä, suunnittelevat matkoja tai osallistumista kulttuuritapahtumiin. Antti Parviala. Kanariansaarten yrittäjät ovat katsoneet liian autiota hiekkarantaa liian kauan. Mutta nyt paikallisten turistien joukkoon haikailevat ainakin suomalaiset. Ylen kyselyssä juuri matkailu nousi kärkeen, kun suomalaiset kertoivat, mihin aikovat loppuvuonna käyttää säästöjään. Tieto ilahduttaa Chairboardin maajohtaja Jessica Virtasta. Syksyn ja talven matkoja on varattu, mutta kesän kanssa tietysti oltiin vähän odottavalla kannalla, että miten nämä matkustussuositukset muuttuu, mutta nyt päästään sitten pikkuhiljaa lähtemään myöskin kesän osalta liikkeelle, että kyllä niitä varauksia alkaa enemmän ja enemmän tulemaan sisälle. Vähän vajaa puolet on pystynyt säästämään pandemian aikana, mutta kulutusriehaan hekään eivät näytä villiintyvän. Säästämistä aikoo jatkaa yli viidennes ja sijoittamista lähes kolmasosa vastaajista. Vahvoilla on myös kulttuuri ja ravintolat. Baareihin aikoo käyttää rahojaan vain muutama prosentti. Korona-aika romahdutti kuluttamisen ja tileille kertyi siksi peräti 9 miljardin euron säästöt. Ennusteen mukaan säästäminen alkaa vähentyä, mutta säästöjä ei lapioida kulutukseen, sanoo Suomen Pankin ennustepäällikkö Meri Obstbaum. Kotitalouksille ei sitten ennustejakson lopussa vuoden 2023 kieppeillä niin enää kertyisi niin kuin säästöjä, vaan että kulutettaisiin sen verran, mitä käytettävissä olevia tulojakin on. Mutta sitten ne, mitä on ehtinyt jo kertyä tähän mennessä koronakriisin aikana, niin niitä me ei ole oletettu, että kotitaloudet lainkaan käyttäisi. Matkakuumeen kohoilu ei ole ainakaan vielä ampunut hintoja nousuun, sanoo Chairboardin Virtanen. Jos nyt tulisi oikein iso tämmöinen ketsuppiefekti ja kaikki lähtevät matkalle, niin tietysti sitä uudestaan katsotaan ja kyetään kyllä niin kuin reagoimaan suhtkotkin nopeasti, mutta se riippuu aina vähän sitten kohteesta myöskin, että mihin sitä lisäkapasiteettia saadaan ja mistä niitä hotelleja löytyy. Tileille kertyneet miljardit ovat harvinainen jättipotti, jota monella alalla odotetaan kuumeisesti. Säästäväiset suomalaiset saattavat kuitenkin tuottaa monelle kauppiaalle pettymyksen. Kuluva kesä on ollut Suomen vesillä synkkä. Viikonloppuna raportoitiin 7 hukkumiskuolemasta. Kesäkuussa vesillä menetti henkensä 30 ihmistä. Heinäkuussa on hukkunut tähän mennessä 17 ihmistä. Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliiton mukaan yleisimmät hukkumissyyt ovat veneonnettomuudet sekä oman uimataidon tai toimintakyvyn yliarvioiminen. 3 ihmistä on kuollut viime yönä moottoripyöräonnettomuudessa Kärkölässä Päijät-Hämeessä. Poliisin mukaan 2 vastakkaisista suunnista tullutta moottoripyörää kolaroi keskiviivan tuntumassa. Onnettomuudessa kuolivat molempien moottoripyörien kuljettajat sekä toisen kyydissä ollut matkustaja. Suomalaisvanhemmilla on selkeä näkemys siitä, millaiset vanhemmat ovat lapselle hyviä kasvattajia. Monet kuitenkin kokevat ristiriitaa omien käsitysten ja yhteiskunnan vaatimusten välillä. Pauliina Happo. Yli 1400 vanhempaa vastasi Jyväskylän yliopiston kyselytutkimukseen suomalaisesta ihanneäidistä ja isästä. Tutkimus osoitti, että nykyvanhemmilla on hyvin selkeä käsitys vanhemmuudesta. Näin vastasivat Haltialan kotieläintilalla kesäpäivää omien perheidensä kanssa viettäneet Jesse Vänskä ja Sonja Linnala-Mattila. Mun mielestä semmoinen, mikä antaa aikaansa lapsille ja just on läsnä ja välillä tehdään kivoja juttuja ja tällaista. Että välillä käydään katsoa eläimiä ja muuta, niin siinä on semmoinen pääpiirte, että läheisyys, lämpö, rakkaus, huolenpito. Vanhemmat kokivat yhteiskunnan vaativan heiltä yhä enemmän ja enemmän.
Erityisesti korkeasti koulutetut äidit kokevat yhteiskunnan kasaavan liikaa ja ristiriitaisiakin odotuksia vanhemmille. Kehityspsykologian professori Kaisa Aunola. Eli ihanne vanhemman nähtiin olevan urasuuntautunut ja kouluttautunut, varakas, aikaansaava, kotitaloustaitoinen, epäitsekäs ja läsnä oleva. Mutta voidaan sitten pohtia, että mistä nämä kokemukset yhteiskunnan ihanteista kumpuaa, että missä määrin kyse on vanhempien omista suorituspaineista tai täydellisyyden vaateista, ja missä määrin sitten kyse on yhteiskunnan rakenteista ja työelämässä tapahtuneista muutoksista, sosiaalisen median vaikutuksesta tai vaikkapa perhepolitiikasta. Eli kuinka helpoksi tai vaikeaksi vanhempana toiminen on näiden puitteissa tehty. Vanhemman hyvinvoinnin näkökulmasta olisi tärkeä omien arvojen selkeyttäminen ja elämän rakentaminen niiden suuntaiseksi. Kaisa Aunola. Eli jos varallisuus ja urasuuntautuneisuus on vanhemmalle toissijaista, ei niitä kohdin tarvitse pyrkiä, vaikka joku toinen pyrkisikin. Ongelma syntyy lähinnä silloin, jos alkaa elää todeksi niitä koettuja yhteiskunnan ihanteita omien ihanteiden ja arvojen kustannuksella. Vanhemmat itse ovat keskeisessä asemassa luomassa näitä ihanteita, niin vanhempi voi myös miettiä, mitä ihanteita haluaa ylläpitää ja mitä ei, ja minkälaista keskustelua virittää. Autolautta Estonian hylystä on uusissa viime viikolla alkaneissa tutkimuksissa löydetty kaksi aiemmin tuntematonta reikää. Viron onnettomuustutkintakeskuksen johtaja René Arikas sanoo, että aukot ovat 10-15 metriä pitkiä. Tässä vaiheessa ei vielä ole tietoa, ovatko reiät syntyneet ennen uppoamista vai sen jälkeen. Uusiin tutkimuksiin ryhdyttiin, kun TV-dokumentissa oli esitetty kuvia hylyssä olevasta aiemmin tuntemattomasta reiästä. Kuubassa on meneillään suurin mielenosoitusten aalto vuosikymmeniin. Kansa on tyytymätön huonoon talous- ja koronatilanteeseen. Tuhannet ihmiset osoittivat eilen mieltään pääkaupunki Havannan keskustassa. Mielenosoittajat vaativat huudoillaan vapautta. Kuubalaisten tyytymättömyys kumpuaa lohduttoman huonosta taloustilanteesta, huonosta koronatilanteesta ja hitaasti edenneestä rokottamisesta. Mielenosoittajien mielestä hallitus on jättänyt kansan oman onnensa nojaan. Jovanis González sanoi uutistoimisto Reutersille olevansa kadulla, koska hallitus sortaa ihmisiä. Gonzálezin mukaan hallitus näännyttää kansan nälkään. Hän totesi, etteivät tavalliset kuubalaiset omista mitään, mutta poliitikoilla on varaa rakentaa hotelleja. Myös yhteenottoja on puhjennut. Poliisi on käyttänyt kyynelkaasua ja pahoinpidellyt ihmisiä. Michelle Rodriguez oli kadulla verissä päin. Rodriguez kertoi turvallisuusviranomaisten pahoinpidelleen hänet ja hänen alaikäisen tyttärensä. Kuuban talous sukelsi viime vuonna 11%. Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen talous ei ole romahtanut Kuubassa yhtä pahasti. Romahduksen syynä on koronapandemiasta seurannut turismitulojen menetys ja Yhdysvaltojen Kuubaa vastaan asettamat pakotteet. No vamos a admitir que ningún contrarrevolucionario, mercenario. Presidentti Miguel Díaz-Canel syyttää mielenosoittajia valtionvastaisesta toiminnasta. Presidentin mukaan Yhdysvallat on lietsonut mielenosoituksia. Verkkoyhteydet ovat viime vuosina parantuneet Kuubassa ja protesteja on näytetty suorina lähetyksinä sosiaalisessa mediassa. Toimittaja edellä oli Teemu Juhola. Vielä korjaus viime maanantain uutiseemme sähköautopaloista laivoissa. Kerroimme, että EU:n alueella syttyy joka viikko pari autopaloa laivoilla. Todellisuudessa tulipaloja laivoilla syttyy vuosittain 50–90, joista autopaloja on kymmenkunta. Sää on huomenna poutaista ja laajalti aurinkoista. Lapissa tulee kuitenkin iltapäivällä sade- ja ukkoskuuroja. Päivän ylimmät lämpötilat ovat enimmäkseen 24.